Ota mulle. Paljon se on sun? 40. Yhdeksän, kaksi, viisi. Yksi, nolla, nolla. Nyt sitten saamme B-finaalin ensimmäiset maalintulijat. Siellä tulee heti letkaa maaliin. Ensimmäisenä Perttu Sorsa. Tämä on miesten tätä B1, eli kovinta näistä B-finaaleista. Siellä kärkeäkä nyt Perttu Sorsalla 1:15.18 ja heti perään maaliin tuli myös Anders Bäckström. Miesten ykkössä 10.5 ja naisilla 7.8. Juoksijat ja urheilijat on. B-finaalissa tapahtuu sen verran, että tuolta B1:n kärjestä on perannut tuo äsken tullut nimi, joten yhtiön tulos ei ollut oikein. Siellä kärki on kuitenkin muuttunut. Hei, ootteko te A-sarjan kilpailijoita vaan? Kyllä, tai siis A-finaalissa. A-finaali, joo, onneksi olkoon.
Milloin se lähtö on A-sarjalla? No 11 ne on jo alkaneet ne lähöt, niin kun, sit niitä on 3 minuutin välein lähetään. Te olette rauhallisesti nyt vaan. Joo, meillä on vielä tuohon aika paljon aikaa. Milloin teidän lähtö on sitten? Minulla on 20.12 ja Minna on jo. Mulla on ennen 2 vasta. Onnea kilpailu. Kyllä. Uusi kärkiaika on nyt 1.14.34. 8 Simon aika ja täytyy sanoa, että kyllä aika kova suoritus Simolta tuosta alkumatkasta. 47 lähtiä tähän kilpailuun, 13 metriä. Mutta nyt se aika alkaa menee siivillä, kun tulee tätä todellista taistelua, kun nämä isot pojat rupeaa jyräämään. Se on ensimmäinen sija tässä vaiheessa, 42.57. Minkälaisella taktiikalla luulet, että Jonne lähtee kilpailuun? Onko heti alusta lähtien kaikki pelissä ollut ja säästelläänkö tuonne loppuun? No kyllä siinä ihan niin kuin tosissaan ollaan heti alusta lähtien, että ei siinä säästellä sillä lailla loppua kohti, että näitä pitkiä kisoja on kuitenkin tottunut juoksemaan. Ensimmäisessä väliajassa on ollut 24 sekuntia edellä, joten hyvin samaa tahtia ollaan tultu, eli saa nähdä miten loppu menee poikien välillä. Peräkkäin lähteneet suunnista Laitinen tuossa loppusuoralla. Toista sijaa taitaa hakea. Tässä vaiheessa kilpailua aika painuu lähelle 1.33 ja pikkusen sen yli 1.33.12. Pisteessä melkein 3 minuuttia. Hyvä Pekka! Puolentoista tunnin alkuun. Ja ensimmäisen väliaikaan myös yksi isoista Pauloista, eli Haapakosken Paula on tehnyt ihan hyvän väliajan, mutta ei ehkä ihan odotettu. Paina loppuun asti vaan! Siitä ero on. Se on tuollainen justikin on juossa kuitenkin ihan kohtuullisesti 44. Kulku oli ihan hyvä ja tos. Mä sain Samiin ennen ykköstä kiinni ja sit mä varmistelin siinä perässä, mut sit mä tippasin sitä. Ja kyllä mä sit lopun tuli ihan hyvin. Näit sä sitten Samia lopussa? En näin. Aha. Joo, mites tykkäsit päivän radasta? Sopiko rata ja maasto sulle tänään hyvin vai esimerkiksi KLL:n kisoihin verrattuna, miltä se tuntuu? No kyllä mä enemmän tykkään suunnistaa, et ei se ihan pelkkä juoksurata niinku KLL:ssä oli, niin ei se oo oikein niin kivaa. Joo, siellä tietysti suunnistustahan sekin oli, mutta maasto oli tietysti suunnistuksellisesti köyhempää ja helpompaa. Miten tästä eteenpäin, onko tavoitteena vielä Suomen mestaruuksia lisää tänne? Joo, onhan niitä. Hyvä, onneksi olkoon. Kaksi. Joo. Sitten kolmosen mä vetäisin tonne alas asti. Sitten tää nelonen, en mä oikein tiennyt mistä mä tulin. Sitten mä tulin vaan tähän kohtaan. Ei mitään hajupeli. Ei mitään mitään kierretty. Ei. Tässä me oltiin kaikki. Mä, Sami ja Matti oltiin samaan aikaan ykkösen. Ai joo. Matti Kehonen. Joo. Onneksi olet loistava. Aivan fantastinen.